Jingle bells swing and jingle bells ring, snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock, a jingle bells chime and jingle bells. Terve, terve, Törmänaattorit. Tää on jouluhaaste, joulukalenterihaaste kolmonen, olisi varmaan jo kolmonen. Tänään tai nytten katsotaan, tai niin on video, miten mä luon kokeisiin. Yksi yksi kysymyksistä, mitä laitettiin Sarahiin. Kiitos siitä. Ja sitten... Joo. Niin. Eikä nyt tää on siis aiheellinen, koska mulla oli tällä viikolla 2 koetta. Ja huomenna on Saksan koe. Joten... Joo. Elikkä, miten mä luen kokeisiin on... Kyllä mä olin näyttäkin teille jotain. Nyt lähtikö vielä... Saadaan vähän valoa tähän elämään. Noniin. Niin. Eikä mä näyttäisin tilteen. Oottakaas. Ja mitä mä luen kokeisiin on yleensä mä katon enemmän tätä vihkoa, koska siinä me yleensä laitetaan mitä me halutaan oppia. Ja opitaan. Mitä? Onko siinä mitä järkeä? Kuten otan sanomisia. Mut siis näitä esimerkiksi. Nää on kuitenkin tärkeimmät tässä meidän koealueessa. Pitää muistaa tää PMP RGV-sia, joo, hyvä. En muista niitä. Nyt lähti jo muista. No, tämmösiä pitää muistella ja muistaa kokeessa ja tämmösiä. Vielä on yksi oikein, ei ole kaksi. Mut kuitenkin täällä on, täällä pitää osata parasta sana edes. Mutta nyt ei kysytty mikä koe mulla, vaan kysyttiin, että mitä mä luon kokeessa. Elikkä mä riippuu, se on niinku koe, iso koe. Niin mä vaan luen, mitä mä oon tehty, niinku aina email, schreibt Matthias. Tavan määreillä, joo. Kyllä varmaan väärin. Ajan, am abend, schreibt Matthias. Kaiken syhaus. Syhaus on schreibt Matthias, elikkä nää ei oo tulee eikä. Niin, ja sit joo, mä teen aika lailla silleen koko ajan ja kattelen ja niin vaspäin. Mä siirrytän työkirjaan. Ei tää pakko edes. Tää on 11. Joo, 11 B. Elikkä mä vaan katselen mitä mä oon tehtäviä on tehnyt. Okei, elikkä kattuko tota. Joo, esimerkiksi tää. Täällä on nää antaa. Elikkä, niin se on suomennos. Gehen, erkiptoidaan. Mä luen tälleen ja katson mitä tietää mitä mä oon tehnyt ja opin siitä. Ja sitten väiten, mä katson työkirjaa. Tai joo, työkirjaa. Tai tekstikirjaa. Niin, tekstikirjaa tähän työkirjaa. Enemmän mä katson tää työkirjaa. Ei. Mitä mä selitän? Vähiten mä käyn katson. Jos mä löytäisin tämmöisen. Cafe. Olemme emme saa tämmöstä sijoittaa. No sen takia mä en tiedä yhtään mistä mitä mä tehdään, koska tietysti jos mä en käy sitä. Ich habe Fußball gespielt. Esimerkiksi ich habe Musik gehört. Ich habe ein... Mitä? Ich habe ein Magazin gelesen. Ich habe... Bitte gegessen. Ich habe Tobias angerufen. Ich habe... Am Abed... Sen... Kiva kuin näkö tää puhelimessa. Mut... Silleen mä luen mun kokeisiin ainakin yleensä. Riippuu toki minkälainen koe on, koska semmonen kielten koe. Mä luen aika lailla silleen äidinkielinen koe vähemmän näkyisiin, koska... No, siis riippuu minkälainen koe silläkin. Matikan kokeeseen mä vaan katon niitä laskuja, niitä teorioita ja niin poispäin. Niin, näin mä luen kokeisiin ja mä luen monta tuntia. Ja silti mä on huonoja arvosana. Mutta, kiitos. En sano vielä outroa, mutta Sarahin käykää laittamassa, onko se jotenkin kysymys? Käykää laittamassa lisää kysymyksiä
Eikö kysymys, no kysymyksiä saa laittaa tietenkin. Mutta siis videoideita näihin joulukalenterin haasteeseen, koska mä tarvitsen niitä. Niin mä voisin tehdä niitä videoita teille ja tarvitsen haasteen loppumaan. Tää on jo yhtä tuskaa, koska huomenna on jo ensimmäinen päivä ja mä oon vasta saanut kuvattua 4. Niin. Voitteko se laittaa, please? Tietenkin te näette, että mikä tää oli 3. Mä tänään otan, eikä se on sunnuntai. Eikä... Niin, eikä 6. Ei, kun 3. Niin. Niin. Laittakaa jotain, please. Kiitos kun katsoit. Ja nähdään huomenna.